Hukkanen, mulla on yksi kysymys sulle. Kysy vaan. Mitä sä aiot tehdä tälle paikalle? Pistä paikkaa ja mullin malli. Tälkessä kunnon salitsaret koskee. Nyt ei oo jouluu, kylmä tai kouluu. Mä voin tarjoo, sun drinkkii varjoo. Kotikin on väki, joka poskee. Frisbeitä viskaat, tukka takana ja elämä edessä. Välillä on hyvä käydä hikisenä vedessä meressä. Munahia pesemässä, ei tarvi olla mitään turitöitä tekemässä. Laitoin Facebookiin, et lähde biitsille. Siellä törmäsi Rudi ja Keijo. Mahtavaa!